äiti Kaisahan on vähän valitellut meille, että tuo Simo on sellainen kaveri, että se ei osaa sanoa ei. Niin kuin mihinkään. Ja nyt katsotaan, että kuinka pitkälle se on valmis menemään. Ihan loppuun asti. Mitenkä menee? Ai, olipas mukavan näköisesti. Mä tulin tähän nyt tällä häirittämään. Niin. Saako ottaa ruokaa jääkaapista? Ota, toki. Mikä vähän nälkä. Simohan on ihan äärettömän lungikaveri ja ei tosiaan sano kyllä ei mihinkään. Saako täällä syödä sohvalla? Syödään nyt sitten. No ei, kyllähän se passaa. Miten te niinku tapasitte aikoinaan? No me tavattiin Eikö se nyt se on... Ota tuo. Voi perhana viekö. Saako ottaa vaatteet? Kato. Saako riisu? No ota minun puolesta. Saako istua syliin? Onks ihan pakko syliin istua? En mä viitti tuohon kakkato istua, kun sitten menee toinenkin sohva. Passaa. No samaahan tuo nyt on. No niin, piru mullakin on tää ketsuppia Samperi viekö housuissa. Onks tää sun lempiohjelma? No ei, mä nyt sitä on juurikaan kattonut tässä, mutta... Ja mäkin hieroin ihan kunnolla takapuolta sen polveen. Ei mitään rajaa tullut vastaan, vaan kaikki sopii. Ja joo, no kaipa sitä nyt voi. Pitäisikö tuo sohva kuitenkin niin pestä? Se vois olla niin. Vielähän pihalla, otahan nää pois tästä. Dudesonit kantavat sohvan tarkoituksella pihalla olevan romuauton viereen. Mitään peruuttamatontahan ei siinä vaiheessa ollut tapahtunut vielä, että ne päälliset olisi kyllä voinut pestä normaali keino. Millähän ne lähtis nuo läikät? Eikö se painepesuri olisi hyvä? Hyvä, sillähän mä aina kaiken pesen. Pensalla hinkkaas, koska sillä lähtee maalikki. Niin lähtis käsistä maalit samalla. Kai sitä jostain löytyy. Kaiken aikaa vähän kyttäsin, että koska tulee se stoppi. Ei kaikki vaan käy. Ei pestään kyllähän tuo voi. Pensalla. Pistäkö sä vähän, niin mä voin hangata. Oh, en mä tiedä, voi se kyllä pikkasen haiskahtaa tuolla sitten Ei kai se tuvassa, mutta... Pitäisikö meidän polttaa tuo? Niin. Saako tuon polttaa? Eiköhän se joudu. Pistetään nyt. Jouda polttaa sitten, niin Tokkopa tuo nyt ketään haittaa. Poltetaanko tuo auto nyt tuosta alta samalla pois? No vähän siltä näyttää ainakin. Haittaako se? Eipähän sekään. No ei kai se ketään haittaa. Jos ei isäntä sano ei, niin isäntä ei sano ei. Poltetaan vaan. Loppuun astihan me luvattiin kokeilla sen rajoja ja ei tullut rajaa vastaan. Siinä vaiheessa itse oli vaan niin kuin se mukana eläjä. Lupa tuli isännältä kaiken aikaa. Ota sä siitä se, niin eikä muuta 1, 2, 3 ja... Jaha. Onkohan se lähettävä sohva kauppaan? Alkas vähän näyttää. En mä tiedä, tarviiko sitä sohvaa. Niin, no sekin on tietysti sitten taas. Oho! Eipä kai tuo ketään haittaa. Eipä kai. Mitä siellä nyt tapahtuu? Meillä on Volvo tulessa. Siis on pitänyt polttaa auto. Niin. Mikä tuossa palaa tuossa edessä? Sohva. Sohva. Niin, tuli vähän sotkua, niin pensalla sit koitettiin puhistaa, mutta näin tässä nyt kävi. Haittaako tuon? Simolta kysyttiin kyllä lupa. Simon rajoja kieltäytymiselle ei ole löytynyt. Dudesonit alkavat ymmärtää, kuinka vaikea tehtävä heillä on edessään kouliessaan Simosta isäntää taloon.